menetys Siimola. Lahdenmäki katkoo kuitenkin helposti. Monet ovat hieman ihmetelleet tuota sopimuksen muotoa. Maanoja avaa. Ovilonille. Knapoju yrittää kääntää taakse ja ämpärästi pelasi. Pesanen hakee siellä jälleen Hakolaa, joka juoksee seinään Järvenpään kanssa. Saa pallon takaisin. Saksela keskittää. Paha pallo. Sitten Kalaan pääsee laukumaan ja Kimmo Kemp edelleen peli jatkuu ja sinne menee! Oi, mikä flipperipallo siitä lopulta tulee ja 2-1. Ja se on Jarkko Lahdenmäki. Saine rauhoittaa. Sitten tekee liikkeen Saksela. Lähtee uudestaan eteenpäin. Syöttö Granulille, se katkaistaan Lahdenmäki. Näin sitten hyvä keskitys, Saksela jatkaa, mutta Lahdenmäki on suvereni jälleen ilmassa. Laitapakille todella kova saldo. 17 ottelussa Taivo nuo 6 maalia on viimeistellyt ja muutenkin esiintynyt kyllä todella. Tornit ovat boksissa. Kolehmainen valmistautuu pistämään kulman liikkeelle. Hyvin tulee Pelvasta kohti. Ensimmäisenä kuitenkin välissä Ropsin puolustus. Lahdenmäki lähtee Saksela kulmapotku ja se tulee hyvin ja siinä on ensimmäinen paikka, mutta loistava torjunta Daniel Kollarilta. On tavoitettu lähinnä Janne Sakselaa ja totta kai myöskin Muinonen on hyvin levittänyt tässä viime hetkinä tuonne laitaan. Lahdenmäki. Laana levittää peliä tuonne vasemmalle. Lahdenmäki löytyy oikealta. Lahdenmäki matala pallo jälleen ja se tulee hyvin ja se menee kaikkien ohi. Pennikangas. Riski pyörättää pallon kanssa, mutta hyvin siitä viemään Lahdenmäki karkin jalasta. Jamme päättää ykkösellä keskityksen, se on kuitenkin liian paha, että siitä olisi Haukulun päästy ottamaan, mutta kakkospallo tulee yläkulmaan ja sinne tulee tasoitus. Siitä täjähtää vastustamattomasti. Ja oliko se sitten Jarkko Lahdenmäki, joka oli vaiheesta tullut sisään? Kyllä vain. Tuoneita jalkoja heti tähän toisen puolen alkuun. Jarkko Lahdenmäki saapuu sisään ja hän kiistää vastuusta. Tätä tilannetta juoni. Palautus Hauhialle, matala pallo. Lahdenmäki katkoo. Mutta kumpi juhlii ottelun päätteeksi. Vielä on ensimmäistä puolen aikaa jäljellä. Mutta vauhdikkaita otteita esittää Jonne Hjelm. Ei kuitenkaan kirkasta. Viimeisiä sekuntia eletään. Kulmatilanne. Pallo sinne keskialueelle. Vielä sieltä löytyy, taisi olla Lahdenmäki, joka selvitti pallon kauemmas. Eka keskustaan pelaa eteenpäin Williamson löytää kummallisuutta isämiehellä. Keskitys lähtee ja loistava jatko tulee tähän keskitykseen ja näin Rovaniemelästä onnistuu. Maalintekotilanteita vielä ole syntynyt. Lahdenmäki ristipallo, Olu Remi, hieno suoritus Lahdenmäeltä. Lahdenmäki jälleen vahvasti pelaa. McCabe rikko. Shaw. Vastaan jälleen hyvin, mutta hyvin pelaa. Clark. Tuttu parivaljakko, kamppailu pari. Lahdenmäki vastaan Clark ja Eurojappi hoitaa. Jälleen tulee The Hoops. Mutta hyvin taitaa Lahdenmäki tilanteen. Ja totta kai myöskin Mäkitaloa. Tällä kertaa ei kuitenkaan palautusta tule. Sitten Lahdenmäki nostaa pystyyn ja jälleen Kokkoa kohti. Lahdenmäki heittämään.
Lahdenmäki keskittää ja se tulee vaarallisesti. Finland international Jani Saksela sent over the corner, which Rovers tried unsuccessfully to clear. The ball fell to Robert Taylor, who unloaded a shot that went in off teammate Jarkko Lahdenmäki. Πίσω από την μπάλα για αυτή τη στημένη φάση, κεφαλιά στα δίχτυα. Το χειρότερο ξεκίνημα για τον Αστέρα. Λέγαμε ότι είναι πολύ ψηλή ομάδα. Ο Lahdenmäki είναι αυτός που έχει ανοίξει το σκορ για τη Ροβανιέμι. Ψυχρολουσία για την ελληνική ομάδα 56 δευτερόλεπτα μετά την έναρξη της αναμέτρησης. Ό,τι χειρότερο για τον Αστέρα. Αν ήταν κάποια από τα σημεία που φοβόταν... Μόνο ο Ντεμπλάσης είναι εκτός περιοχής για τον Αστέρα στο κέντρο του γηπέδου. Τελείωμα Κιτάλο, Μπαντής βγαίνει, δεν υπολογίζει σωστά, 2-2. Ο Lahdenmäki σκοράρει και σε αυτό το μάτς. Η Ροβανιέμι ισοφαρίζει το παιχνίδι και παίρνει προβάδισμα πρόκρισης με αυτό το γκολ. Στο 62. 2 γκολ σε ένα δεκάλεπτο, καταστροφή για τον Αστέρα Τρίπολης.